Metsän juhlapäivä. Huomenta metsäväki on aika herätä. Hoho, ja kiitos Päivätär, kun toit uuden aamun meille. Mitä nuo kultareunaiset pilvet tuolla ovat? Olen kutonut kultaisen viitan hallitselle näköpialle, metsän kuninkaalle. Niin, huomenna on metsämme juhlapäivä, kesä on tullut. Jippii! Voi ei, tuuletar on herännyt pahalla päällä ja puhaltaa kultapilvet pois. Mitä täällä tapahtuu? Miksi tuuli on yltynyt? Minä täällä, tuuletar. Häitin kultaisen viittasi pois, koska minua ei kutsuttu juhlaan. En koskaan pääse mukaan, ihan epistä. Mutta tuuletar hyvä. Pääsethän sinä, kunhan lupaat puhaltaa vain hyvää ja lämmintä tuulta. Mahtavaa! Kiitoksia. Korjaan kyllä työni. Saat kohta uuden viitan. Voi. Muistikohan Tapio kutsua tällä kertaa Ukko Ylijumalan? Viimeksi Ukko unohtui listalta ja saatiin hirveä ukkosmyrski. Olihan se kauhea ohjelma. Muitakin kaatui. Menetettiin vanha mäntykin mananmaille. Tapio, muistitko laittaa kutsun Ukkosen Jumalalle? Laitoin Ahdille ja Ukolle, mutta Ukkosen Jumala asuu niin kaukana taivaalla ja posti kulkee niin hitaasti. Anteeksi, murmur. Voin laittaa WhatsApp-viestin, jos sopii, murra. Hyvä juttu, Karhuseni. Tee se heti. En halua Ukkosen Jumalan suuttuvan meille. Kiitos kun kutsuit minut. Laitan kiitoksesi kauniin elosalaman taivaalle ja virvatulen vetten päälle. Minä olen Ahti ja kiitän myös. Annan lahjaksi peilityyneen veden pinnalle. Kiitos kaikille lahjoistanne. Porotakan kellokkaana ehdota hurraa-huutoa suomalaiselle luonnolle. Minä hirveän kuninkaana kannatan ehdotusta. Hyvää kesän juhlaa koko metsän väelle. Nauttikaamme kaunista luonnostamme. Hurraa, hurraa, hurraa!